No niin, ne olisi taas Korpi-Jussin seikkailut. Ja nyt seikkaillaan taas täällä Lehtomäessä. Ollaan kuvailemassa vähän näitä omituisia höpöttäjiä. Sieltä näyttää yksi tuleva justiin. Nämä on kivoja vempeleitä, kun menee ojaa, kun nostat sen ojasta tielle, niin se kiittää. Omituisia höpöttäjiä. Nyt se pysähtyy risteykseen ja hiljentää vauhtia. Ja... Jaa. Osaakohan se kääntyy tuossa tunnelin jälkeen tuonne kaupalle. Ei kääntynyt vielä tästä ekasta, se menee tuolta toisesta. Kauppa on tuossa noin tien toisella puolella, mutta menee pyörätietä pitkin tonne toiseen risteykseen. No sinnehän se kääntyy kaupalle, menee sinne omalle paikalle kaupan eteen. Oh niin. Semmosia omituisia höpöttäjiä täällä liikuskelee täällä Kouvolan Lehtomäessä. No niin, ei mitään kuin seuraava video. No niin, ja tässä on sitten näiden omituisia höpöttäjien racing-tiimi. Tää on ilmeisesti heidän varikko tässä. Ja en tiedä missä varikkopäällikkö on ja olisi voinut vaikka ottaa pienen haastatteluunkin varikkopäälliköltä, mutta eipä tässä nyt näy. Pitäisi vissiin käydä kyselemässä tuolta S-kaupalta, että pääsisikö tänne vaikka huoltomieheksi tänne tiimiin korjailee. Joo, tässä on näitä varikkoja. Tänne ne sit aina kurvailee tuolta, mistä ne nyt sit maailmanreissusta tulee. Kovat on pelit, sanoi mummo Hohtimista. Joo. Ja hienot on pelit ja vehkeet. Mutta semmoista niinku tällä kertaa. Piti vähän ottaa varikkokuvaakin, että aina näissä, missä näitä huoletaan ja nyt semmonen tiimi tällä kertaa. Nämä on kivoja vehkeitä. En ole vielä itse tilannut mitään näiltä, mutta sen verran katon tuolta kartasta yhteen päivään, että ei osaa tulla meidän parkkipaikalle, vaan se tulee siellä naapuritalon pyörätielle. Se ei osaa tulla siihen parkkipaikalle, että pitää käydä sitten hakemassa siitä pyörätieltä. No, jahka ne sitten jossain vaiheessa niin osaa jo aukaista ovenkin. No niin, tää oli tämmöstä tällä erää. Ei muuta kuin seuraava video. No niin, moi.